Hyvää iltaa, arvoisa Juhlaväki, ja kiitos Ida Alperi-säätiölle, että saatiin tulla tänne vetäseen muutama biisi. Tuossa lavaklubilla semmoinen juttu ollut keväällä ja nyt syksyllä, joka on kulkenut nimellä Timo Tuominen avec Jacques Rey, ja minä olen herroista se ensimmäiseksi mainittu. Meillä on siellä parisenkymmentä biisiä per ilta. Nyt vetästään niistä neljä. Jos laulajaksi lankeisin, mä tavernoihin hankeisin, panisin muodin pyyhkimään. Kuumista öistä kuiskien, äänellä muohen kiivaisen, rientäisin posket pyyhkimään. Kun vanhaa lihaa likistää, on homma tosi hikistä, vaan jos se hyvin kannattaa, vähemmän Ylen annattaa. Mä unelmia heille myisin, vasta lahjat hyväksyisin, valheen sietäisin ja silti koko ajan tietäisin. Aamun tunne kurkistaa mua, ukot kurkistaa taas kerran niille itken aikaa. Jolloin oli jatkiin, josta vain yhden hetkisen, hetken vain aivan lyhkeisen. Saisin taas olla se kauniin, nuori ja viaton. Päätyisin mä johtajaksi bordelliin ja aina saisin parhaat naiset. En enää itse laulais vaan panisin toiset laulamaan, tietäisin etten raha haise. Ei laki minuun ylettyisi vaikka kovaa kamaa myisin, kaikkialla häärisin ja kohta kärisin. Mä seteleitä selaisin ja politiikkaa pelaisin niin kuin kalavedessä vaan joka yö ois edessä. Jälkeenpäivän kuuleiset taas kerran vaikeroisin aina. Jolloin oli jatkiin, jos mä vain yhden hetkisen, hetken vain aivan lyhkäisen. Saisin taas olla se kautis, nuori ja viaton. Valta kävisti, etten mä pääsis helvettiin, vaan kutsuis siipiviekka naisen. Järjenpyttäisin muuttua ja yrittäisin muuttua, unohtaa menneet riemut maaliseen. Ja vaikka oisin väkevä, mä herra kaikki näkevä, en ketään syntiin kehottais ja pörtäkäs tarjottais. Mä oikeutta jakaisin ja väättäisin myös säästä silti, joka ilta tahtoisin mä päästä maahan takaisin. Taivaat hiutan siniseen, taas enkel kuoro ilisee sen vanhan laulun ajoista. Jolloin oli Jacqueline, jos mä vain yhden hetkisen, hetken vain aivan lyhkäisen. Saisin taas olla se kaunis, pikku paskiainen. Siellä huomasin, että kamerat räpsähteli tämän esityksen. Valokuvaaminen, videoiminen, kaikenlainen tallettaminen on erittäin sallittua. Mutta näiden tuotosten levittäminen sosiaalisessa mediassa sun muualla, niin se on varsinkin toivottavaa. Ensimmäinen kappaleemme oli siis Jaki.
tuhat kertaa, mä tuhat kertaa karkasin. Ja tuolit pöydät muistavat, nuo monet myrskyt ankarat, huoneessa josta kehto puhuu. Kun vihdoin riitaa totuttiin, sinulta hehkusi se vei, minulta valloituksen hurmaa. Naiselliset tiesi, sinä tunsit oikkunut. Jokaisen valheenikin muisti, välillä kaikki kylmeni. Joskus tarvitsit rakastajaa, kun piti aikaa kuluttaa, hetkeksi ruumis saada kuulua. Thank you.